Lailla pyörin myrsky käytävillä sinkoa. Vara pyykki vuoron sitten vasta linkoa. Pyhän siistettä vaali. Tarjous tuotteita haali. Lehden yleisöpalstalle kirjoitaan. Mestari leipuri. Irma. Taloyhtiö aktiivi. Irma. Järjestelmällinen jouluihminen. Se on pyörin myrsky Irma. Kylläpä olikin äsken lämminhenkinen taloyhtiön hallituksen kokous. Äskenkin oli niin ihanaa lämmintä demokratiaa. Hyväksytään edellinen pöytäkirja ja asiaan piharoskalle. Se pitää lopettaa. Pitäisi keskittyä enemmän näihin erilaisiin kierrätysasioihin. Eikään. Mutta mikä ratkaisu hyödyttäisi meitä kaikkia? Meidän kyllä täytyy selvittää, että kuka siellä on roskannut. Siellä on murskottaja, vaikka hurumykke! Minä olen siis meidän taloyhtiön hallituksen pitkäaikainen jäsen ja taloudenhoitaja. Kyllä meidän taloyhtiössä ja varsinkin taloyhtiön hallituksessa, niin siellä on kyllä aivan ihania immeisiä. Ihania lämpimiä. Kuka on vapaaehtoinen hiekuttamaan? Irma? Minä ehdotan, että laitetaan talonmies asialle. Juu, se on hyvä ehdotus. Minä olen samanlaisesti. Pentti, meidän sankari. Laitetaan. Ammattilainen asialle. Talonmies laitetaan sitten asialle. Hyvä. Minä voisin järjestää taloyhtiön hallitukselle yllätysjoulun. Oikein kaikki tämän saman pöydän ääressä taloyhtiön hallitus. Me söisimme kinkkua ja karjalanpaistia ja lanttulaatikkoa ja Eivätpä arvaa, mitä tuleman pitää. Joulumieli porukalla. Kaikki saman katon alla. Paitsi vätys, en minä sitä kyllä minun katon alle ota ollenkaan sitä vätystä. Mitä tästä tulee ja kuka on vätys? Muista avata seuraava luukku.